Minne minä kuulun? Kuulunko maailman kohtuun? Kohtuun, jota en näe, joka on kaikkialla ympärillämme. Minne olemme matkalla? Jos tämä olisi viimeinen paikka maailmassa, missä voin tuntea sinut, miksi en tunne mitään? Tämän siilon sisällä on voimakas inferno. Se nielaisee meidät kaikki. Minä tiedän sen. Se nielaisee kehoni, nämä kivet, kaupungin tuolla takana. Nostan käteni kohti taivasta, niin kuin antennit. Yritän tavoittaa sinut, missä ikinä oletkin. Kuuntelen siilon hengitystä. Sinusta ei jää muuta jäljelle, pelkkää öljyä. Kiven yllä on pelto, pellon yllä on taivas, taivaan alla on kone. Näin pilven, mutten sinua, maa allani on niin uusi puu. Puun alla on maa, kone laulaa. Viestin pukki